Mitä me ollaan Heikin kanssa tavattu? Kuka tää on? Tavataan. Mennään tokalle leikki piilosta. Eli hän ottaa ainakin tuon ja katsotaan, jos hän löytää jotain lisää, mitkä miellyttävät häntä. Voi kiitoksia. Saat sä yhden pusun vielä? Ota riehumaisen kiihottamaan. Ei nyt kaikkia kannata näyttää. No ei. Sitten tuli vähän punaista.